näiltä kisoilta mä henkilökohtaisesti... Et se on ehkä tullut niinku sit sitä myötä, kun oppinut tuntee enemmän. Sillä menee varmasti pitkälle tässä hommassa, jos on halua. Oikeesti. Eli nyt on kisaviikko. Eletään tiistaipäivää. Aloitettiin viimeistelemään maanantaina eli eilen. Mulla tulee olemaan kisat Nordic Fitness Expossa lauantaina ja sunnuntaina, Classic Bodybuilding ja Classic Physique yleinen ja juniorit, eli 4 eri sarjaa. Ja aloitettiin nyt maanantaina viimeistelee kuntoa, eli käytännössä kireys on sitä mitä halutaan. Ja nyt on alettu syömään vähän, nostettu hiilaria pikkuhiljaa ylös, ei mitään radikaalia vielä, mutta nyt ei enää tällä viikolla kovia aamulenkkejä, ei kovia treenejä, eli nyt kun mennään treenaan, niin se on semmoinen suppistelutreeni, että täytetään lihasta, mutta ei kuluteta sitä glykogeenia. Ja mitäs muuta? Paljon lepäämistä ja hierontaa ehkä. Sitten niin, paljon lepäämistä. Eipä tässä mitään. Mä tykkään niitä kisaviikosta. Mä just tein Instagramiin jonkun postauksen, että kerroin sielläkin, että normaali elämä on sellaista, että tehdään paljon töitä, käydään reenaamassa, reenataan kovaa, aamulenkit kovaa, kaikki tiedätkö, niin kuin, tuntuu, että tekee koko ajan jotain, niin tämä kisaviikko on mulle aina henkilökohtaisesti semmoinen, että niin kuin, tuntuu semmoinen niin kuin, kova rentoutuminen tai semmoinen, että pääsee niin kuin, hengähtään kerrankin silleen. Mä itse suunnittelen kisaviikon. Niin. Mä itse suunnittelen kisaviikon aina sillä, että mulla ei silloin ole niinku mitään muuta. Mä en ota asiakkaita kisaviikolla. Ja se fokus on niinku täysin... se fokus on niinku täysin itsessä ja silleen siinä, että keskittyy siihen kisaan, niin se on mun mielestä tosi siistiä. Tänään mä oon saanut ihanan kihlattuni Sabrinan eli Sappun mukaan treeniin. Sappu oli kisaamassa keväällä kans Wellness Fitnessessä ja nyt se tulee mun kanssa vähän pumppailemaan selkää. Mikä sun fiilis on nyt, kun me päästään treenaamaan yhdessä? Hyvä. Pitkästä aikaa. Mä en muista milloin mä olisin viimeksi treenannut. Niin nyt aloitetaan noilla sun kevyillä kisaviikon kevyillä treeneillä. Se tulee sulle nyt hyvään kohtaan, kun nyt niin kun sä et ole hetken treenannut, niin nyt sä pääset vetämään vähän kevyemmän. En mä pysty sellaiseen, tiedätkö? Jos me nyt mentäis tekemään ns. Mun normin selkätreeni, sä olisit kuollut. Mä en kävelisi. Et kävelis? Mä tiedän. Näytä sun paita. Mikä tiimi? Posevalmentaja. Onko sä posevalmentaja? Ei, mä oon sen vaimo. Spam! Mennäänkö treenaan? Mennään. Let's go! Tänään selkä, 3 liikettä, hauis 2 liikettä ja takaolkapäät 1 liike. Saan valita itse liikkeet ja 12-15 toistoa ja puristellen. 2 sarjaa kaikki. Mulla on täällä mukana kanat ja riisit ja täällä on myös hunajaa ja oliiviöljyä. Hunaja, oliiviöljy, kanariisi ja suola. Siinä on niinku ihan paras kombo. Mulla on siis ruoka mukana sen takia, kun en mä tiedä. Mä söin joku 3 tuntia sitten, niin mä haluan syödä nyt, kun mulla ei oo tässä viimeistelyviikolla, mulla ei oo treenin jälkeen mitään palautusjuomaa, eli mulla on vaan reenijuomassa, mulla on 15 grammaa aminoja ja sitten 20 grammaa hiilaria, niin mä haluan sitten heti tän reenin jälkeen syödä, että se palautuminen alkaa heti. En mä tiedä, mun mielestä se on vaan hyvä syödä reenin jälkeen, niin mä otin sen mukaan. Normaalisti mulla on se palautusjuoma, mutta sitten sen palautusjuoman jälkeen mä syön joskus tunnin päästä. Ja nyt mä syön heti. Omistautuminen. Se ihminen omistautuu tälle, mä väitän, enemmän kun mä suurimmaksi osaksi tiedän ihmisistä ketään, joka omistautuu mihinkään asiaan. Mikä ikäliike? Tehdään
oon Timosen Mikko ja mä oon periaatteessa, miten mä sanoisin, Emelin treenikaveri kautta ystävä kautta, en mä oikein osaa sanoa tarkemmin, jollain tapaa ehkä jonkunnäköinen suunnannäyttäjä. Mutta se ensimmäinen kuva Emelistä, minkä mä sain, niin on se, että se on aika intohimoinen ihminen ja semmoinen janoo hirveästi tietoa. Ja ei ole missään nimessä ainakaan muuttunut pois siitä, vaan vahvistunut mun mielestä niin kuin vaan nää, että hän todellakin seuraa sitä omaa juttuunsa ja tekee kaikkensa se eteen asioista, niin kuin mistä välittää, on se sitten treenaaminen tai ystävät tai perhe, niin joo, ei se on vaan vahvistunut. Mä oon Hakalan Jere. Me päädyttiin reenaamaan yhdessä, kun meillä oli vielä, oliko se nyt viime vuotta, oli se porukka, missä reenattiin ja siinä oli enemmänkin porukkaa ja sitten jossain vaiheessa me vähän Emelin kanssa myös kahdestaan reenattiin. Mitä mä hänessä arvostan todella paljon on se omistautuminen ja semmoinen niinku ystävällisyys ja auttavaisuus. Ja siinä on niinku mukava hänen kanssaan olla ja reenata ja myös antaa omiin treeneihin on antanut niinku hieman lisää. Mä oon alkanut tekemään treeneissä, tai oon tehnyt hetken aikaa treeneissä sellaista, että sarjojen välissä tai sarjan jälkeen lyö vielä jännittää sitä kohdelihasta. Eli nytkin mä teen paljon tuplahauiksia takaa ja edestä niin kuin tässä sarjojen välissä, niin saa vielä parannettua hermotusta sinne kohdelihakseen. Varsinkin tässä viimeistelyvaiheessa on hyvä, että poseeraa paljon, ohjaa sitä hiilaria sinne oikeaan paikkaan. Ja sit saa kestävyyttä siihen, että kun sarjan jälkeen poseeraa, niin se parantaa sun kestävyyttä siellä lavalla. Kun on väsynyt ja silti poseeraa, niin oppii miltä tuntuu, kun poseeraa, vaikka on väsynyt. Mut siinä on mun mielestä paljon hyötyä ja mä oon kokenut sen niin kuin hyödylliseksi. Kannattaa kokeilla. No, mä oon Jari Mentula mikä mä oon? No, mä oon vähän pitkän linjan valmentaja, kuntosaliyrittäjä, isä. Siinä melkein ne tärkeimmät. Ja tosiaan mä oon valmentanut 90-luvun lopusta asti fysiikkalajien kilpailijoita. Eli ei tarvitse iästä puhua, koska se kertoo jo, että sitä on karttunut. Emeliä mä aloin valmentaa, mä nyt sanoin, että valehtelen, olisiko 3-4 vuotta sitten. Jotain tällaista. Kumminkin pidemmän aikaa jo, ja me ollaan sitä iso osa siitä ajasta jo reenattukin yhdessä. Eli Emelistä on tullut kyllä niin tosi läheinen. Ja ollaan keskusteltu paljon asioista ulkopuolelta harjoittelun. Totta kai se on se meidän yhdistävä tekijä, että halutaan viedä Emeliä koko ajan eteenpäin. Ja se on se main target siinä, mutta sitten totta kai vuosien aikana niin
paljon hyviä keskusteluja muutenkin, mitä pystynyt nuorelle pojalle vähän kokemuksella antaa. Kun tapasin ensimmäisen kerran Emelin, niin siinähän niin kuin fyysisesti ei ollut mitään, siinä ei ollut muuta kuin intoa ja intoa todella paljon. Mutta totta kai sitä tarvitaan ja semmoista niin kuin halua omistautua, panostaa sen. Se nyt on niin kuin, se on se Emelin vahvuus. Että vuosien aikana, miten hän on pystynyt fysiikkaansa muuttamaan, hänhän sen työn tuolla salilla on tehnyt ja niin on se vaatii sen, että siihen hommaan oikeasti niin kuin antaa paljon. Totta kai, niin kuin sanoin, ensimmäinen tapaaminen Emelin kanssa, se oli semmoinen yliinnokas nuori poika, tukka oli kuin harakan pesä. Mutta sitten vuosien aikana tukkamalli on ollut usein vähän samantyylinen, mutta kyllähän se niin koko ihminen on muuttunut siitä. Pojasta tulee mies. Nyt tulee semmoista niinku paineen tuntua lihaksiin. Nyt on ollut hetken aikaa sillä, että on ollut niin tyhjänä, että ei oikein tunne, kun lihas supistuu. Tosi tyhjä vittu. Ei mutta ollut, siis nyt tuntuu hyvältä. Nyt niinku, no kun eilen oli vasta eka tankkauspäivä, niin se alkaa nyt vasta silleen potkia. Tänäänkin on tullut vasta 2 ateriaa syötyä, et eihän nyt tossa niinku alla eilen 5 ateriaa ja tänään 2. Niin ei se nyt voi hirveästi potkiakaan vielä. Ja just puhuttiin tänään valmentajan kanssa, kun oli kuntotsekki tässä ennen kuin tultiin tänne, niin puhuttiin, että just että se kuntohan pitää olla nimenomaan sinne kisaan lauantaina. Nyt on tiistai. Jos mä nyt olisin NS-kisakunnossa, eli mä olisin niinku valmis, tankattu täys, hirveä paine näin, niin mähän en näyttäisi hyvältä enää lauantaina. Et se pitää muistaa tuossa kun viimeistellään ja kaikki on, että vitsi mulla on nestettä vielä, vitsi mä näytän tältä, niin sun pitääkin. Sitten vasta kisoissa sun pitää olla siinä kunnossa, missä sä oot kisakunnossa. Kisakunnossa ei olla 2 päivää ennen kisoja. Sillä kun se aloitti tuossa meidän kanssa reenaamaan, hän on kumminkin nuori ja sille aika uusi tässä vielä, niin se intohimo, millä se teki kaiken, niin kuin vaikka sanotaan, että oli joku liike, mihin laitettiin jo ennalta paino. Se oli hänelle raskas, mutta se yritti silti joka kerta ilman valituksia, niin silloin se huomasi, että joo, tää jätkä haluaa tätä ihan niin kuin tosissaan. Se on herkkä. Se on herkempi kuin mitä niin kuin moni voisi luulla, mutta silleen hyvällä tapaa. Et se on ehkä tullut niin kuin sit sitä myötä, kun oppinut tuntee enemmän. Ja semmoinen positiivinen. Semmoinen tärkein asia, isoin asia Emelin kanssa kun treenaan, niin on nimenomaan se, että se mitä mä sanon, mitä mä näytän, niin hän oikeasti katsoo ja seuraa ja toteuttaa. Et se on niinku semmoinen, puhutaan tekniikoista, puhutaan mistä tahansa, niin se ei tarvitse puhua niinku kuuroille korville, vaan se menee ja sitten välillä kun mitä tahansa, että hän reagoi ja pyrkii koko ajan tekemään asiat niin täydellisesti kuin ne vaan pystyy tekemään. Äijä antaa kyllä niin kuin lajille kaikkeensa ja tekee kaiken niin kuin just eikä melkein. Ja mun mielestä se on semmoinen niin kuin hyvin arvostettava ja nostan hattua sille niin kuin suorittamiselle.
siitä voi moni ottaa niin kuin tuosta intohimosta mallia. Että sillä menee varmasti pitkälle tässä hommassa, jos on halu. Oh yeah, selkä done. Nyt vähän hauista ja takaolkapäätä. Tämä aika on mennyt niin älyttömän nopeasti, mutta kyllä me nyt varmaan vähän päälle vuosi ollaan reenattu. Että on se pitkä aika ollut. En mä nyt tarkkaan osaa sanoa, mutta useamman vuoden. Olisiko 2 tai 3 vuotta. Et joo, välillä tietysti aikoja, ettei niin tiiviisti, mutta sitten kyllä mä 3, ehkä jopa 4, 3. En mä tiedä. Niin mä en ihan tarkkaan muista sitä vuotta. Onhan Emeli jo kilpailu useamman vuoden ja ennen ensimmäisiä kisojakin meillä oli valmennusta jo hyvän matkaa siinä. Nyt voi olla, että niin mulla on nyt niin numeroita pää täynnä, kun edetään tätä kilpailujen alustavaa aikaa, mutta sanotaanko 4 vuotta varmaan aika lähellä sitä meidän yhteistä valmennushistoriaa. Aika nopeasti sen jälkeen Emeli tuli siihen meidän reeniryhmään ja reenattiin tosi intensiivisesti, niin kuin tiiviisti pitkään, mutta sitten välillä Emelillä tuli töitä iltaisin ja nyt taas sitten kun mun elämäntilanne on se, että lasten harrastukset on aika prioriteetti ykkösenä mulla mun omassa vapaa-ajan käytössä, niin silloin mä taas reenaan aikaisemmin päivällä ja ei niin paljon olla nyt reenattu yhdessä, mutta sitten sekin saattaa muuttua taas. Kyllä meillä ei ole semmoinen, niin kuin sanotaanko, ihan merkittävä historia. On ollut kiva treenata sen kanssa ja ollaan tehty todella kovaa. Sitten Emelihän on mulle vetänyt kaikki pose-treenit ja sitten tietysti me ollaan myös omasta mielestäni jollain tavalla ystävystytty tässä, niin sit on myös niinku käyty keskusteluita ihan niinku muutenkin elämästä ja ne on ollut ihan mukavia. Ei olekaan hyvä tehdä tuolla. Mä muutin mun mielen, tää oli sittenkin parempi tuolla ristikkäistaljalla. Mä voisin kokeilla vielä pitää vähän enemmän koukussa käden, niin sais keskityttyä sinne takaolkapäähän, ettei lähtisi ojentaja niin paljon mukaan.
Emelistä mä haluaisin nostaa esiin juuri sellaisen Emeli, mä pohjustan hieman. Emeli on kehittänyt fysiikkaa tosi paljon ja se rupeaa tällä hetkellä olemaan jo todella hyvä. Totta kai meillä on matkaa vielä siinä, mutta se on kehittynyt paljon ja rupeaa olemaan fyysisesti, mutta kyllä se hänen vahvuutensa, niin kun, että on tähän pisteeseen päästy näin lyhyessä ajassa tällä saatu se jatkuva kehitys kilpailusta kilpailuun on tuolla henkisellä puolella tämmöiset niin kuin kliseet kuin pitkäjänteisyys ja määrätietoisuus, niin kyllä ne hänestä huokuu ne. Ja sitten tärkeänä asiana se, että hän luottaa itseensä. Sinne lähdetään. Tavoitteet on aina kovat ja sitten siihen itse luotetaan siihen, mitä kohden mennään. Ja ne on niin kuin mun mielestä, mitä mä oon totta kai aika läheltä päässyt seuraamaan, niin ne asiat, mitkä niin häntä on vienyt eteenpäin noin lujaa. Nyt tää videolle hauista. Hieno nähdä sen lavalla. Siinä oli Sami Tuovinen, the champion. Jaha. Valla. No mun omat kisathan merkkaa sillain, että nämä on mun ensimmäiset ja mun mielestä niin kun tää matka tähän pisteeseen on ollut ihan mahtava. Että nyt on vaan niin kun hieno nähdä sitten, että sitä lopputulosta ja mitä on saavuttanut. Että mennään niin kun tietyllä tavalla hakee nyt kokemus ja nauttimaan siitä hetkestä ja sitten lähdetään uudestaan kehittymään. Ja mitä Emelille merkkaa, veikkaan, että ne merkkaa todella paljon, että mitä mä oon ymmärtänyt, niin hänellä on ihan oikeasti todella kovat tavoitteet ja pärjäämishalut, niin uskon, että on niin kuin todella iso juttu ja toivon kyllä paljon menestystä hänelle. No Emelille ne on todella tärkeät. Se antaa suuntaviivan taas tulevaan ja se näyttää se, mikä kehitys on ollut. Koska nyt ollaan puskettu lujaa, ollut paljon muutoksia niin kuin siviilipuolella, ettei tässä kehopuolella pelkästään. Niin. Mä väitän, että tää on tosi iso vuosi Emelille. Mä sanoin, että se on hieno nähdä, kun se nousee taas lavalle ja näkee sen työn tuloksen, mitä on tehty. Koska se on, niin kuin mä tässä on monen kertaan jo sanonut, kuinka paljon hän panostaa ja on tehnyt tänne eteen kaiken. Kaiken, mitä vaan voi tehdä. Se merkkaa, se on hieno nähdä tuommoinen hyvä ystävä lavalla ja mä väitän, että se menestyy. Onhan nämä niin Emelille varmasti niin kuin, uran niin kuin, tärkeimmät tähän mennessä kisat. Mutta jos se on pakko sanoa tässä, että jos ja kun tämä homma jatkuu, niin niitä kovempia kisoja tulee vielä. Mutta tällä hetkellä onhan siellä totta kai rupeaa junnuvuodet oleen, vielä pystyy junnuissa kilpailemaan, pystyy kamppailemaan yleisessä täysin. Arvokisat, no tässä kohtaa arvokisojen paikka pitää vielä ansaita, mutta uskon siihen kyllä vakaasti. Ja hän saakin ne sieltä. Niin on totta kai ne on tärkeät. Totta kai ne on tärkeät. Ja onhan se aina, taas viime kisoista asti on tehty töitä tarkasti. Hän on tehnyt töitä, antanut kaikkeensa, panostanut. Niin onhan se, tämä on sellainen vähän niin kuin palkkapäivä. Ja sitten taas, kun tämä kisakausi on ohi, niin sitten lähdetään taas kohti seuraavaa palkkapäivää. Seasons come and go, but I will never change.
drops over the massive attack. I only make hits like I work with a racket and back. Look at my jacket and hat, so damn berserk, so down to earth. I'm bringing gravity back, adopted by the major. I want my family back. People work hard just to get all their salary tax. Look, I'm just a rat. Näiltä kisoilta mä henkilökohtaisesti, totta kai mä ei voi sanoa, että mä odotan, mä tiedän, että Eemeli menestyy. Ja mä tiedän sen, mulle se valmentajana se menestys on sitä, kun mä tiedän sen, että hänen fysiikkaansa on mennyt eteenpäin hurjan paljon. Hänen kireystasonsa on parempi kuin koskaan. Malli on parantunut. Kaikki on parantunut. Niin se on aika helppo niin kun mun mennä sinne katsomaan sitä suoritusta, koska mä tiedän, että kaikki on paremmin kuin aikaisemmin. Hän on kilpailukykyisempi kuin aikaisemmin jokaisella osa-alueella. Niin tavallaan se, mä odotan eniten, että mä näen vaan sillä lavalla hänet. Mä oon häntä kyllä tässä nähnyt matkan varrella aika paljon ja tiedän, mutta se on niin kuin, totta kai se on se hetki, mihinkä aina valmistaudutaan ja se on lyhyt hetki. Ja sitten taas lähdetään eteenpäin, mutta totta kai se on hieno nähdä se, että taas, että mitä se on palkkapäivä, niin kuin mä sanoin Eemelille, mutta niin se on myös valmentajalle. Joo, soppaa myllyä.